tunnelin on menossa ja peli on... Kouvolapallolojet on tehnyt 2-vuotisen jatkosopimuksen Arttu Ruuskan kanssa. 24-vuotias Ruuska on voittanut urallaan 2 Suomen mestaruutta ja jatkaa nyt Kouvolan pallolajissa ainakin kauteen 2024 saakka. Jatkosopimus kauteen 2024, niin kerro vähän syitä, miksi haluat Kouvolan pallolajissa jatkaa. No kyllä itsellä paino tähän jatkosopimusta ruuvatessa, niin eniten syynä se, että niinku Kaikki on toiminut seurassa niin kuin pitää ja on vähän niin kuin päässyt tutuksi tähän kaupunkiin, ja joukkue on kyllä semmoinen, missä niin kuin tykkää olla, ja kyllä se niin kuin menestymiseen on halu, ja itse koe, että on hyvä rooli tässä ja joukkue on vahva jatkossakin. Miten ajattelet tuosta ensi kaudesta, jos ulkopeliä miettii, niin onko se edelleen se siapparin paikka, mitä haluat jatkossa pelata? No joo, nyt tuo oma ulkopelipaikka tulee olemaan kuitenkin siepparina, niin mä uskon, että siitä lähdetään jatkamaan. Että nyt ensimmäinen reenattu vuosi oli nyt tuo edellinen kausi, niin todennäköisesti siinä ainakin kehitysaskeleita voidaan vielä ottaa. Miten tyytyväinen olit ylipäätään tuohon niinku ekaan kauteen Koplassa? No kyllä itsellä tuo kausi niinku lähti sillä omasta pikkusen kankeasti, mutta on siihen tyytyväinen, että nyt pystyy omalla tasolla nousujohtaisesti pelaamaan. Ja niin meillä koko porukka pystyy, että viimeinen napsu jäi ottamatta, mutta se jätti kyllä nälkää nyt tulevalle vuodelle ja vielä sitä seuraavillekin. Sä oot vielä suhteellisen nuori pelimies, kuitenkin aika kokenut, niin minkälaisia tavoitteita on niin kuin henkilökohtaisesti tällä hetkellä vielä niin kuin omalle uralle, mikä toivottavasti jatkuu aika pitkä? No kyllä omat niin kuin tavoitteet tulevaisuudessa tulee olemaan niin sellainen, että olisi ihan noita kärki eteniä vaihtajia tulevaisuudessa, että murtaisi itseänsä sinne superieliittiin, ja joukkuetasolla niin kyllä sitä niin kuin mestaruutta lähtee tänne Kouvolaan tuomaan ja hakemaan myös itsellekin. Kuinka kauan piti miettiä sitä, että teetkö jatkon tänne? Kyllä toi jatkosopimuksen miettiminen, niin ei siinä kauan mennyt, että niin helppo oli tehdä päätös jo nyt syksyllä tässä ihan alkukahinoissa. Kiitos. Kiitos.